elokuun 9. päivän yö vuonna 1968 Los Angelesissa, Kaliforniassa. Kello on juuri ohittanut keskiyön. 4 henkilöä, 1 mies ja 3 naista lähestyy Bendy Canyonin hienostoalueella osoitteessa 10050 Cielo Drive sijaitsevaa isoa taloa. Talon omista oli kuulu elokuvaohjaaja Roman Polanski. Isäntä itse ei ollut paikalla, vaan Euroopassa promotoimassa elokuvaansa. Talossa oli kuitenkin hänen raskaana oleva vaimonsa 26-vuotias elokuvanäyttelijä Sharon Marie Tate sekä tämän entinen rakastaja, julkiskampaaja Jay Sebring, sekä Polanskin ystävä Wojciech Frykowski ja tämän tyttöystävä Abigail Anne Folger. Heidän lisäkseen talolla oli sen 19-vuotias talonmies William Carretson ja hänen ystävänsä Steven Parent. Musiikkituottaja Quincy Jonesin piti olla myös talolla, mutta oli estynyt saapumasta. Kohti taloa hiipivän nelikon mies Tex Watson kiipesi talon portin vieressä olevaan puhelinpylvääseen ja katkaisi taloon vievän puhelinlinjan. Nelikko tunkeutui talon pihalle rinteessä olevan pensaikon kautta. Epäonnekseen Steven Parent, talonmiehen ystävä, kohtasi heidät istuessaan autossaan. Tex Watson uhkasi Parentia aseella, jonka jälkeen puukotti ja ampui tämän kuoliaksi Parentin autoon. Tämän jälkeen Watson rikkoi yhden talon ikkunoista ja päästi 2 naisista, Susan Atkinsin ja Patricia Krenwinkelin, etuovasta sisään taloon. 3. naisista Linda Casabian jäi portille vahtimaan. Ryhmän puheet herättivät olohuoneen sohvalla nukkuneen Frykowskin. Watson potkaisi Frykowskia ja tokaisi: "Olen saatana ja olen tekemässä täällä saatanan töitä." Naiset etsivät talon 3 muuta asukasta, Tatein, Sebringin ja Folgerin, ja toivat nämä olohuoneeseen. Talonmies Carretson nukkui koko tapahtumasarjan ajan pienessä mökissä talon takana, eikä siis havainnut tapahtumia. Watson sitoi Tatein ja Sebringin kiinni toisinsa nailonköydellä. Sebringin protestoidessa raskaana olevan Tatein väkivaltaista käsittelyä, Watson ampui hänet. Folger vietiin hetkeksi takaisin makuuhuoneeseen, jossa hän antoi $70 murhaajille. Käsistään sidottu Frykowski onnistui pääsemään vapaaksi ja taisteli Susan Atkinsia vastaan, joka puukotti Frykowskia jalkaan. Frykowski pakeni verannalle, jossa Watson sai hänet kiinni ja ampui miestä 2 kuolettavasti. Folger onnistui myös pakenemaan Patricia Krenwinkeliltä ja juoksi allas alueelle. Krenwinkel sai hänet kiinni ja yhdessä Watsonin kanssa puukottivat myös Folgerin kuoliaaksi. Talossa Sharon Tate aneli oman ja syntymättömän lapsensa hengen puolesta. Anelu oli turhaa ja Tate koki loppunsa 16 puukonniskuun ja nailon köyteen tukahdetettuna. Nelikon jättäessä taloa Susan Atkins kirjoitti Sharon Tatein verellä talon etuoven sanan Big Sika. Hän teki sen miehen pyynnöstä, miehen, joka oli koko karmean murhatapauksen takana. Miehen nimi oli Charles Manson. Charles Manson syntyi marraskuussa 1934 Ohion Cincinnatissa vain 15-vuotiaalle Ada Kathleen Maddoxille. Isänsä Manson ei koskaan tuntenut, mutta tämä oli luultavasti 10 vuotta Ada Kathleenia vanhempi kentakilainen huijari. Isäpuolen William Mansonin Ada nai 2 kuukautta ennen Charlesin syntymää. Vaikka pariskunta erosi jo vuonna 1937, Charles säilytti isäpuolensa sukunimen. Vuonna 1939 Charlesin äiti ja tämän veli joutuivat vankilaan pahoinpitelystä ja varkaudesta. Charles siirtyi tätinsä ja setänsä hoitoon West Virginiaan, kunnes äiti vapautui vankilasta. Charles Manson aloitti rikoksien tekemisen jo varhaisella iällä. Omien sanojensa mukaan hän jo 9-vuotiaana sytytti koulunsa palamaan. Erilaiset pikkurikokset veivät Mansonin poikakotiin Indianaan katolilaisten pappion huostaan 13-vuotiaana. Hän karkasi poikakorista 2 otteeseen ja nuoren Mansonin rikosten kierre paheni. 2 aseellisen ryöstön jälkeen hänet passitettiin erittäin tiukan kurin Indianan poikakouluun, jossa häntä toistuvasti pahoinpideltiin. Manson yritti pakoa peräti 18 kertaa, kunnes onnistui.
Kiinni jäätyään liittovaltiotason rikoksesta syytettynä, nyt hänet passitettiin avovankilaan. Vain kuukautta ennen ehdonalaiskuulustelua Manson raiskasi pojan väkivallalla uhaten. Hänet tuomittiin 8 vakavasta kurinpidollisesta rikoksesta, joista 3 oli mukana homoseksuaalisia tekoja. Tämän jälkeen alkoi Mansonin vankilakierre, jonka aikana hän ehti myös mennä naimisiin ja saada pojan. Vuonna 1959 Manson pidätettiin varastettujen shekkien käyttämisestä, mutta hän sai vain ehdonalaisen 10 tuomion. Näihin aikoihin hän tapasi Leona-nimisen prostituoidun, jonka kanssa hän meni naimisiin ja sai 2 poikansa. Manson pidätettiin parituksesta ja näin 10 tuomio muuttui vankeusrangaistukseksi. Vankilassa Manson kiinnostui musiikista ja sai kitaratunteja jengijohtaja Alvin Creepy Karpikselta. Hänellä oli sellitoverinaan muun muassa Phil Kaufman, joka myöhemmin tuli tunnetuksi muun muassa Frank Zappan ja Rolling Stonesin kiertueen managerina ja assistenttina. Vankilassa Manson myös kiinnostui skientologiauskonnosta. Vapautuminen koitti Mansonille keväällä 1967, vaikka hän kertoi vankilan henkilökunnalle vankilasta tulleen hänelle koti ja oli pyytänyt saada jäädä vankilaan asumaan. Manson muutti asumaan Hyde Asburyn alueelle San Franciscoon ja alkoi käyttämään säännöllisesti uutta huumetta LSD:tä. Kesä 1967 jäi historiaan erityisesti Hyde Asburyn alueelle kerääntyneistä 1000 hipeistä, jotka julistivat vapaasta rakkaudesta ja huumausaineiden käytöstä. Tuo kesä tunnetaan edelleen nimellä Summer of Love, eli rakkauden kesä. Kerjäämällä elänyt Manson päätti rakkauden kesänä julistautua guruksi, ja hän onnistuikin karismallaan saamaan itselleen useita seuraajia, enimmäkseen yleensä nuoria naisia. Ensimmäinen näistä seuraajista oli 23-vuotias kirjastoapulaisena työskennellyt Mary Brunner, joka tuli raskaaksi ja synnytti Mansonille pojan keväällä 1968. Manson ja seurueensa alkoivat kierrellä vanhalla koulubussilla rakkauden kesän loppupuolella. Familyksi, eli perheeksi kutsuttu seurue, vietti aikaansa LSD:n ja vapaan rakkauden merkeissä. Kevääseen 68 mennessä familyssä oli jo 20 jäsentä. Mansonin kultin keskeisimmät jäsenet olivat Mary Brunnerin ohella muusikko ja entinen näyttelijä Tex Watson, muusikko ja aikuisviihdenäyttelijä Bobby Boussoleil, stripparina työskennellyt Susan Atkins, toimistotyöntekijä Patricia Krenwinkel ja enimmäkseen hippielämää viettänyt Leslie Van Houten. Huhtikuussa 1968 Beach Boysin rumpali Dennis Wilson kohtasi sattumalta Malibuussa 2 liftaria, Patricia Krenwinkelin ja Ella Jo Baileyn. Hän kutsui naiset kotiinsa ja kertoi heille intialaisesta gurustaan Maharishista. Naiset taasen kertoivat Wilsonille omasta gurustaan, 12 vuotta vankilassa viettäneestä Mansonista. Pian myös Manson tuli Wilsonin asunnolle ja asettui taloksi. Wilson ihastui Mansonin karismaan ja alkoi kutsua tätä velhoksi. Wilson tutustutti Mansonin myös musiikkipiireihin ja Manson äänitti useita lauluja Dennisin veljen Brian Wilsonin kotistudiolla. Näitä kappaleita ei ole koskaan julkaistu. Syyskuussa 1968 Wilson äänitti Beach Boys-singlen B-puolelle joulukuussa ilmestyneen Mansonin kirjoittaman kappaleen Cease to Exist, joka levyllä sai uuden nimen Never Learned Not to Love. Laulun tekijäksi merkittiin kuitenkin Dennis Wilson. Wilsonin ja Mansonin välit alkoivat viilentyä Mansonin rajun huumeiden käytön ja arvaamattoman käytöksen seurauksena. Wilson jätti kotinsa Santa Monicassa ja muutti itse pois jättäen asunnon Mansonin ja familyn käyttöön. Manson seurueineen käytännössä ryösti asunnon putipuhtaaksi ennen kuin saivat häädön loppukesästä 68. Family asettautui sitten George Spahnin maatilalle, joka oli toiminut elokuvien ja TV-sarjojen kuten Bonanza kuvauspaikkana. Lähes sokea 80-vuotias vuokraisäntä antoi familyn asua maatilalla ilmaiseksi työtä vastaan, ja tiettävästi Mansonin käskystä talon isännälle tarjottiin henkilökohtaisempiakin palveluksia. Mansonin ryhmä alkoi kehittymään yhä enemmän tuomiopäivän kultiksi,
kun Manson sai idean Amerikkaa ravistelevasta valkoisten ja mustien välisestä rotusodasta. Mansonin mielestä Yhdysvalloissa mustat nousevat sotimaan valkoisia vastaan ja tappavat lopulta kaikki valkoiset Mansonin perhettä lukuun ottamatta. Näinpä kaikkien pitäisi pitää Mansonia johtajanaan ja herranaan. Tästä tuomiopäivän näkymästä Manson käytti nimitystä Helter Skelter, Beatlesin silloisen tuoreen kappaleen mukaan. Familyn tekemät rikokset alkoivat muuttua vakavemmiksi kesällä 1969. Tex Watson sekaantui huumekauppaan ja huijasi 22-vuotiaasta mustaa huumekauppiasta Bernard Lotsapoppa Growea. Tästä suivaantunut Growe soitti Spaanin tilalle, jossa Manson vastasi puhelimeen. Grow uhkasi vahingoittaa Watsonin tyttöystävää, jos huijausta ei selvitettäisi. Manson lähti Hollywoodiin Growen asunnolle ja ampui Growea. Hän uskoi murhanneensa mustien panttereiden jäsenen ja uskoi järjestön pian yrittävän tunkeutua Spaanin maatilalle. Todellisuudessa Grow ei ollut mustien panttereiden jäsen ja jäi ammuskelusta henkiin todistaakseen myöhemmin oikeudessa Mansonia vastaan. 25. heinäkuuta 1969 familyn jäsenet Susan Atkins, Bobby Pusoley ja Mary Brunner tunkeutuivat 34-vuotiaan musiikinopettajan Gary Hinmanin asuntoon. Hinman oli ystävystynyt joidenkin familyn jäsenten kanssa ja Manson oli saanut käsityksen, että Hinman olisi varakas. Kolmikko piti Hinmania panttivankinaan 2 päivää vaatien Hinmanilta rahaa, jota hän kiisti omistavansa. Manson kävi asunnolla ja vahingoitti Hinmania tuomallaan samuraimiekalla. Muiden poistuttua asunnolta Pusoley puukotti entisen ystävänsä Mansonin haavoittaman Hinmanin kuoliaaksi. Hän jäi kiinni 2 päivää ennen Tate-murhia ajaessaan Hinmanin autolla. Poliisi löysi murhaaseen auton vararenkaasta. Vain 2 viikkoa Hinmanin surmasta tapahtuivat videon alussa kuvatut, myöhemmin Tate-murhiksi kutsutut veriteot, joista historia tulee muistamaan Charles Mansonin ehkä parhaiten. Surmatyöt eivät kuitenkaan loppuneet tähän, vaan murhia seuranneena yönä 4 Tate-murhaa sekä Manson, Leslie Van Houten ja Clem Crogan ajoivat talolle, jonka naapurissa he olivat olleet juhlimassa vuotta aiemmin. Talossa asuivat 44-vuotias supermarketin johtaja Lino LaBianca ja hänen vuotta nuorempi vaimonsa Rosemary LaBianca, jolla oli vaateliike. Ryhmä tunkeutui taloon ja surmasi siellä nukkuneet LaBiancat julmasti. Mansonin family jätti seinille useita kirjoituksia, muassa sanat Helter Skelter. Elokuun lopussa vain 2 viikkoa myöhemmin tapahtui jälleen. Nyt surman sai 35-vuotias Hollywoodin stuntman Donald Shorty Shee. Familyn jäsenet olivat ajelulla Sheen kanssa ja Sheen surmattiin julmasti autossa. Ruumista ei löydetty ennen kuin vuonna 1977, jolloin mukana ollut Steve Corgan piirsi kartan sen sijainnista poliiseille. Motiivina tälle tapaukselle oli se, että Spaanin maatilalla työskennellyt Shee oli naimisissa mustan naisen kanssa. Poliisi ei aluksi tutkinut Hinmanin, Teitin ja LaBiancan tapauksia samojen tekijöiden tekeminä. Spaanin tilalle tehtiin ratsia koskien Mansonin familyn epäiltyä rikollisia autokauppoja. Pidätetyt vapautettiin pian, sillä etsintämääräyksessä oli ollut väärä päivä. Uusissa etsinnöissä löytyi kuitenkin lisää todisteita, ja näin myös Manson istui sellissä pidätettynä autovarkaudesta. Tapausten tutkinnassa tehtiin läpimurto, kun Susan Atkins, joka oli vangittuna Hinmanin tapauksesta, alkoi kertomaan sellikavereilleen tarkkoja yksityiskohtia familyn tekemistä veriteoista, ja sellitoverit kertoivat nuo tarinat poliiseille. Lopullisesti kaikki osalliset pidätettiin joulukuussa ja useita murhien tekovälineitä ja muita todisteita löydettiin. Tapausten värikkäät oikeudenkäynnit alkoivat kesäkuussa 1970. Ne ja familyn jäsenten tuomiot ja myöhemmät elämänvaiheet ovatkin sitten ehkä oman videonsa aihe. Charles Manson tuomittiin kuolemantuomioon vuonna 1971. Kuolemantuomio poistui Kalifornian laista seuraavana vuonna ja tuomio muutettiin elinkautiseksi. Vankilassa ollessaan Manson antoi useita haastatteluja TV:llä ja lehdistölle. Vuonna 1984 sellikaveri yritti polttaa Mansonin
joka sai pahoja palovammoja. Hän äänitti myös vankilassa levyllisen akustisia pop-kappaleita muusikko Henry Rollinsin tuottamana. Tuota levyä ei ole koskaan julkaistu. Charles Manson kuoli sairaalassa sydänhalvaukseen marraskuussa 2017. Tämä oli Charles Mansonin ja Family Cultin tarina. Kerro kommenteissa, mitä ajatuksia se sinussa herätti ja haluatko lisää videoita aiheesta. Ja sinua saattaa kiinnostaa myös tämä video. Minä olen Herra Besserwisser. Mikäli haluat kuulla lisää tarinoita, tilaa kanavani painamalla tilaa-nappia ja paina peukkua ylöspäin. Tavataan seuraavassa videossa.